Me eletään tosi ideologisoitua aikaa, ja tämä on maistunut hyvin relativistisoituneelta tämä meidän keskustelukulttuurimme. Eräs ehkä erikoisimmista tunnuspiirteistä tästä ilmiöstä on se, että perinteisesti, silloin kun mä olin nuori, niin usein tämmöinen konservatiivi ajattelee, että he ovat nimenomaan järjen ja logiikan ja objektiivisuuden puolella. Ja tämä näkyy esimerkiksi siinä, että jopa tämmöiset konservatiivikristittyjen hupsutteluopit oli semmoisia, että ne ratsasti tällä, ja siihen aikaan kreationismi oli nimenomaan tieteellistä kreationismia, jota myytiin täysin täydellisen objektiivisuuden kautta. Sittemmin tämä keskustelu meni sillä lailla, että ruvettiin maailmankuvallistamaan asioita, ja tämä näkyy esimerkiksi Intelligent Designissa hyvin voimakkaasti. Siinähän korostettiin nimenomaan erilaisia maailmankuvia ja erilaisia lähtökohtia. Ja tässä kulttuurissa keskustelu oli usein semmoista, että esimerkiksi Intelligent Design näkivät, että heidän asetelmansa ei ollut kauhean hyvin kohdeltu sen takia, että darwinistit eivät suostuneet lähestymään Intelligent Designin omista lähtökohdista. Eli he kritisoivat aina sitä, että tämä darwinisti lähestyy sitä ID-kritiikkiä naturalistisesta näkökulmasta. Tämä on voimistunut nykymaailmassa. Esimerkiksi tämä Steve Bannon on ollut sellainen, että hänen mielestään on aika kauheaa, että näitä hänen tapaisiaan ajattelijoita ei kritisoida heidän omasta näkökulmastaan, vaan se on aina sillä lailla, että se vastapuoli ottaa ne omat maailmankuvansa ja siltä pohjalta sitten näkee, että hänen mielipiteensä ovat yhteensopimattomia näiden heidän omien mielipiteitensä kanssa. Ja tämä tietysti sitten kertoo siitä, että totuus ei enää olekaan maailmankuvan riippumatonta, vaan se on nimenomaan siitä, että keiden termeillä asioista puhutaan. Ja tämä on tämmöinen dueling definitions-ilmiö, mikä on ollut semmoinen, että se on kiinnitti mun huomiota aika voimakkaasti agnostismikeskustelussa jo aika varhain. Eli siinä on kyseessä se, että agnostikkoja laitetaan erinäköiseen paikkaan tässä uskovaisuusjaottelussa. Ja useimmiten se tapa, millä se laitetaan, kertoo enemmän siitä, että minkä näköistä poliittista peliä tämä taho tällä kertaa vetää. Että kristitytkin voi esimerkiksi laittaa agnostikot etsijöiksi tai hengellisyydestä kiinnostuneiksi jossain kontekstissa, kun pitää saada paljon ihmisiä niin kuin uskomaan, jotta saadaan sille semmoinen syvä yleinen luotettavuus. Mutta sitten toisissa konteksteissa sanoisin tietysti ehdottomasti niitä kauheita pakanoita ja muuta vastaavaa. Mä näkisin, että tämä keskustelu on aika vaikea, sitä voisi itse asiassa lähestyä tämmöisellä tupakkavertauksella. Eli voidaan ajatella, että koko tämä keskusteluympäristö on semmoinen, että jos meillä on aikaisemmin ollut tupakkatehtaita, jotka on sitten tehnyt semmoisia väitteitä, että tupakointi on siistiä, niin sitten tupakkavastustajat on tullut sillä lailla, että tupakka antaa sulle syövän. Ja perinteinen tapa on ollut se, että on luotu denialistinen oppi, joka on selittänyt, että oikeasti tupakointi ei aiheuta syöpää, vaan rupeat tupakoimaan todennäköisemmin, jos sinulla on syöpä. Tähän sitten nykyinen systeemi olisi se, että älä puhu siitä syövästä, koska sä ohitat täysin tämän mun argumentin siitä, että tupakointi on siistiä. Meidän täytyy nyt puhua tästä siisteysargumentista, joka on tietysti yhdellä tavalla tehokas asia. Sitten jos mun positio laittaa tähän kaikkeen, niin se on se, että ai, tämä perinteinen denialisti sanoo, että jos sulla on syöpä, niin se rupeaa tupakoimaan. Okei, leikitään, että tämä pitää paikkansa. Tupakointi ei sen jälkeen olekaan kauhean siistiä sen takia, että se ei olekaan merkki siitä, että sä oot vapaalääkäri ja jotain tämmöistä harvinaista rotua, joka niin kuin vahvasti sitten nautiskelee elämän pienistä asioista, vaan ei vastoin. Päinvastoin sun pitää, aina kun sun tekee mieli tupakkaa, niin sun täytyy huolestua siitä, että sulla on syöpä. Se ei ole kauhean siistiä. Sä oot mahdollisesti riuduttavaa sairautta kärsivä. Ja kun sä assosioit tämän syövän ja tämän kuuliuden, niin sä käytät tupakan kannattajien omia lähestymistapoja, jolloin sun ei tavallaan tarvii edes antaa niille lähteitä. Sillä ei ole mitään väliä tavallaan niille tupakan kannattajille, pro-tupakointi-ihmisille, koska ne itse on nostanut ne faktat esiin, ja jos ne on vääriä faktoja, ne on niiden omia vääriä faktoja. Ja tämä tarkoittaa sitä, että mä voin käyttää pelkästään niiden omia lähestymistapoja ja soveltaa sitä sitten muualla. Ja jos niillä tulee silleen, että annan lähdeviitteet, niin on silleen, no, mä otin tämän teidän lähteistä, että jos ne on vääriä, niin sen pahempi teille. Mutta samanaikaisesti mä näen, että tämä lähestymistapa, mikä mulla on, on erittäin hedelmällinen silloin, kun käsitellään argumenttianalyysiä. Se ei ole ehkä niin tehokasta silloin, kun käsitellään kokonaisia ilmiöitä. Se on erittäin tehokas nimenomaan silloin, kun
pitää tarkastella yksittäisiä argumentteja, niiden vahvuuksia ja heikkouksia, koska ne paljastaa sen, että milloin meillä on käsissä tosi laatuargumentti ja milloin se on tosi huono argumentti. Ja mä itse asiassa tulin puoli vahingossa kyhänneeksi malliesimerkin siitä, miten tämmöinen toimii. Aiheena on ollut tosiaan se, että mä sain tämmöisen aidon avioliiton jäsenen promotoimana sukupuolen korjausprosessia koskevan YouTube-videon. Ja siinä sitten on ajatus detransitiosta, joka on siis ihan todellinen ilmiö. Ja se on tosiaan semmoinen, että jotkut, jotka ovat sitten korjanneet tämän sukupuolensa, niin he on sitten katuneet tätä prosessia myöhemmin. Sitten kun tämä otetaan tämmöisenä argumenttina, niin usein tätä myydään nimenomaan sillä lailla, että tämä sukupuolen korjausprosessi on kauhea ja sitä pitää vastustaa ja sitä pitää tehdä entistä vaikeampi. Ja tässä yhteydessä sitten saatetaan jopa tehdä niin kuin mun kohdalla kävi, eli sitten sillä ruvettiin tukemaan sitä ajatusta, että sitä prosessista täytyisi tehdä vaikeampi, että ihmiset eivät turhaan tekisi sitä. Ja tässä yhteydessä sitten esitettiin esimerkiksi, että ei missään tapauksessa saa antaa yhtään periksi sen lain kanssa, joka sanoo, että näiden hedelmällisyys on tuhottava, että heidät hyväksytään tähän uuteen sukupuoleensa. Ja tässä on tietysti sellainen mielenkiintoinen argumentti, että ne hormonihoidot itsessään poistaa hedelmällisyyden, mutta tässä unohtuu se, että se palautumattomuus on sitten se oma kysymyksensä, eli se, mitä halutaan, on sitten se, että sitä ei tavallaan enää voida palauttaa ollenkaan, eli se ei enää ole missään määrin korjattavissa, eli siinä sukupuolessa se hedelmättömyys on sitä, että sulla joko menee hedelmällisyys tai sulla menee hedelmällisyys sellaisella tavalla, jossa tehdään enemmän invaasiota, ja sen seurauksena sitä ei voi palauttaa näissä ongelmatapauksissa. Mä kuitenkin näkisin, että tänne detransition faktana ottamisen ympärille saa rakennettua aivan normaalin argumentin. Eli mun mielestä detransitio itse asiassa semmoinen ilmiö, että se on antaa yhden vahvimmista argumenteista nimenomaan sille, että sukupuolen korjausleikkauksiin ei tulisi liittää mitään ylimääräisiä tai tarpeettomia vaiheita. Eli me olisi katsottava pelkästään sitä psyykkistä kärsimystä, mikä ihmisillä on, ja sen korjaamista kirurgisesti. Koska se on havaittu, että esimerkiksi niille ihmisille, joille sitä leikkausprosessia ei tehdä, niin on isommat itsemurhaluvut ja muuta vastaavaa. Ja mä näkisin, että tässä on takana ihan uskottava näkemys siitä, että tämä on osittain biologinen tämä sukupuolikokemus, eli meillä on ruumiin kokemus, tulee aivoista jossain määrin, ja sitten meidän vaihtoehtona olisi se, että me joko korjattaisiin ne aivot, mitä me ei voida tehdä, ja sitten me tehdään tiettyjä kirurgisia prosesseja, eli mä näen sen silleen, että se korjaa selkeästi olemassa olevan ongelman tavallaan, ja sen takia se on perusteltu toimenpide, ja sille voidaan löytää tämmöinen elimellinen tai siihen vivahtava selitys myöskin, mutta tämä on lähinnä nyt se taustotus, että mikä mulla on, mutta unsään voi unohtaa tämän mun detransitioargumentin kohdalla, koska mä en käytä tätä mun taustaajatusta tässä ollenkaan premissoinneissa, vaikka tietysti tämä mun johtopäätös on hyvin yhteensopiva tämän mun oman taustafilosofian kanssa, mutta tällä mun taustafilosofialla ei ole mitään tekemistä sen argumentin kanssa, koska mä en käytä sitä osana tätä mun argumenttia. Tämä on oleellista. Pointtina nyt lähinnä se, että hormonihoidot tekee hedelmättömäksi joka tapauksessa, mutta palautuvuuden kannalta relevanttia on se, mitä nyt sitten ei leikata pois tai leikataan pois. Ja näissä prosesseissa tunnistetaan, että on katujia, eli toisin sanoen joku haluaisi palautua. Ja juuri sitten näiden tahojen, jotka erityisen lujasti vaatii, että se sukupuolen korjausprosessi olisi mahdollisimman raju ja nimenomaan palautumattomissa on niitä, jotka kaikista koviteen sit viittaa näihin transitioijiin. Tietysti sen takia, että heillä on tämä tämmöinen tietty koko ilmiön vastustus, että sitä pitää pitää naurettavana. Ja sitten he ei tietysti rakenna siitä semmoista kauhean koherenttia kokonaiskuvaa, jossa mietitään kaikkia implikaatioita, koska no oikeasti ne ei nyt välttämättä sadisteja ole, mutta heillä on kuitenkin usein uskonnollinen ideologia, jota he harjoittaa ja he sitten haluaa yleistää sen. Ja erityisen kiinnostavaa tässä tietysti on se, että he yleensä ottaen yleistää sen ihmisiin, jotka ei ole heidän mukanaan tavallaan. Eli he ei ole käsittelemässä mitään semmoista lääketieteellistä prosessia, joka koskisi niitä itseään yksilöinä, vaan ne on nimenomaan yleistämässä semmoisiin ihmisiin, jotka eivät ole juuri he itse. Mihin tämä mun oma rakennelmani sitten perustuu? Sukupuolen korjausprosessia vastustavat vaatii hedelmättömyyttä erityisen vahvasti,
kun taas sukupuolta korjaavien puolella on päinvastoin haluja poistaa tämä kriteeri. Ja tämä on tämmöistä debattia, mikä pidetään ilmiselvyytenä. Esimerkiksi nimenomaan korostetaan, että hedelmättömyys on tärkeää, koska eihän mies voi synnyttää ja niin edespäin. Ja sitä pidetään jopa naurettavana heillä sitä, että joku sanoo, että mies synnyttää he. Ja tämä koskee sitten myöskin tätä sukupuolen vaihtoprosessia, että he toisaalta sanoo, että sä et oikeasti muutu naisesta mieheksi millään leikkauksella, mutta sitten ne yhtäkkiä sanoo, että sulta täytyy leikata pois, jotta sulle voidaan tapahtua jotain, koska eli tämä niiden ontologiakin on vähän tämmöinen hämärä tässä kohdassa. Joka tapauksessa tärkeintä on se, että nämä aito avioliittolaiset ja muut tätä sukupuolen korjausprosessia koventavat, jotka haluaa, että siinä sitten poistetaan tämä hedelmällisyys pysyvästi ja palautumattomasti, on nimenomaan niitä, jotka sitten hyväksyy tämän tavallaan tämän lähtökohdan. Sitten toisaalta aito avioliittojen jääneen toimijat usein rumuttaa, että näitä katujia on ja niistä nostetaan näkyviä esimerkkejä ja se näyttää itse asiassa tällä hetkellä olevan jopa muoti-ilmiö heille. Eli tämä detransitio on yksi heidän tärkeimmistä pointeistaan tällä hetkellä, eli hän haluaa tehdä siitä prosessista hulluutta sillä lailla, että sillä ihmisellä ei sitten tavallaan ole oikeutta tehdä sitä, koska se on niin kuin muutettu mielenterveydelliseksi ongelmaksi sellaisella tavalla, että heillä ei tavallaan enää olisi sitä kykyä hallita omaa elimistöään, eli heidän itsehallintansa katoaa, he ei saa enää edes tehdä sitä virhettä heidän mielestään, että tämä detransitio on niin iso merkki siitä, että se on hulluutta, että se pitäisi periaatteessa heidän toiveessa jopa kieltää kokonaan tämä sukupuolen korjausprosessi. Miten näkisin kuitenkin, että jos katujia todella on, niin meillä olisi kaikki humaanit syyt olla pakottamatta ihmisiä tekemään palautumattomia asioita, jos niitä voidaan jättää tekemättä ilman, että se perusongelma säilyy. Ja tämä on tosiaan ihan normaali argumentti, joka on yhdistetty ihan perustason juttuihin, esimerkiksi lääketieteen etiikasta. Ja sitten tietysti tässä on kysymys sisäisestä koherentista, että jos sä hyväksyt nämä tietyt lähtökohdat, niin niistä on implikaatioita. Ja tässä yhteydessä sitten kyseenalaistaminen siitä, että miten tämä johtopäätös rakentuu, on vähän sama kuin mä ensin sanoisin, että voidaan esittää argumentti, jonka mukaan Sokrates on kuolevainen ja sitten on selittänyt, että ihmiset on kuolevaisia ja Sokrates on ihminen ja sä oot näistä molemmista ollut samaa mieltä, koska sä oot sanonut tämmöinen kirjoittelussa, joten mistä tämä kokonaisuus sitten tulee, no tavallaan niistä sun kirjoituksista, josta mä oon noin premissit nykässyt. Tietysti joku voi sanoa, että logiikasta ja mun nerokkuudesta. Mutta hyvä. Eli mä vähän katson tätä nyt tarkemmin ja näytän tarkemmin, että tämä mun kieltämättä pikkasen epämääräinen ulostuontini ei välttämättä näyttänyt ihan kaikki vivahteet tässä mun argumentissa. Eli jos me analysoidaan tämä kaikki, mitä mä oon tässä höpissyt, niin argumentin perusta on yksinkertainen. Se nojaa pääasiassa jaettuihin faktoihin, jotka on itse asiassa tässä tapauksessa ei välttämättä jaettuja faktoja, vaan nimenomaan vastapuolen vahvasti olettamiin faktoihin, mitä he myy totena. Mä en silloin tarvii tiedelähteitä mun vastapuolen kritisointiin, koska vastapuoli käyttää niitä jo, niin kuin ne olisi tosiasioina. Jos ne ei ole tosiasioina, niin sen pahempi heille. Että niin kuin, miksi he sitten käyttää niitä, jos ne ei pidä paikkansa. Ja tässä on tietysti myöskin se, että mulla on perusoletus, että ihmiset on rationaalisia ihmisiä, joka tarkoittaa sitä, että jos jokin asia ei ole tosiasia, se ei muutu tosiasiaksi siinä vaiheessa, kun se on sulle poliittisesti kätevää. Sun on oltava koherentisti sitten korjattava niitä premissejä. Jos sä et pidä tästä johtopäätöksestä, minkä mä esitän, niin sun on korjattava jotain premissejä. Sä et käytä sitä sen jälkeen enää missään, koskaan ikinä. Koska muuten sä oot kaksoistandardissa elävä. Sä et ole analysoinut sun maailmankuvas kunnolla. Sä et ole jäsentänyt sun omaa ajatteluas. Ja jos sä et ole jäsentänyt sun omaa ajattelua, niin mitä ihmettä sä oot opettamassa muille? Että sä voi kertoa sun omia mielipiteitä rehellisesti muille, jos sä et edes hallitse sitä kokonaisuutta, mikä sulla on käsissä. Perustelun lähtökohdat kuitenkin saadaan varsin selkeästi. Eli lähtökohta 1. Moni sukupuolen korjausprosessin läpikäynyt haluaa muuttaa sukupuolensa takaisin prosessin jälkeen. Lähtökohta 2. Sukupuolen korjausprosessiin palautumattomuus liittyy semmoisiin moniin hedelmättömäksi tekeviin prosesseihin, jota sukupuoltaan korjaavat eivät yleensä itse pidä relevantteina, ja he esimerkiksi taistelee, että sitä hedelmättömyyttä ei vaadittaisi, kun taas nimenomaan ne, jotka vastustaa tätä prosessia, niin he sitten haluaa nimenomaan sitä, että niistä tehdään hedelmättömiä, ja se prosessi olisi mahdollisimman rankka. Sitten on lähtökohta 3.
lääketieteessä ja lääketieteellisissä kysymyksissä on tavattu nojata siihen tilanteeseen, että ei tehdä turhia prosesseja, eli prosesseista tulisi aina tehdä mahdollisimman vähän invasiivisia. Ja näiden kautta sit saadaan, jos sä hyväksyt sen, että moni haluaa vaihtaa sen sukupuolen takaisin, ja ongelman korjaaminen ei vaadi sitä hedelmättömäksi tekemistä sillä kaikista rajuimmalla tavalla, ja se ongelma saadaan tavallaan ratkaistua pienemmällä otteella, ja sitten se olisi vielä palautettavissa se hedelmällisyys sitten, jos siitä katuu. Ja sitten meillä on tämä tämmöinen lääketieteiden periaate, että ei tehdä turhia prosesseja, että ei esimerkiksi tehdä leikkauksia vaan sen takia, että voidaan. Ja jos sä hyväksyt nämä lähtökohdat, niin sun on pakko tavallaan hyväksyä se, että tämä tämmöinen ylimääräinen hedelmättömäksi tekeminen on yksinkertaisesti ylimääräistä ja se pitää siksi kieltää. Meillä on siihen aika voimakkaat lääketieteen etiikkaan liittyvät syyt. Tästä saadaan semmoinen asetelma, jossa tilanne on näillä lähtökohdilla sellainen, että prosessin katujat on argumentti sen puolesta, että prosessi on tarpeettoman invasiivinen. Tässä on ongelmana tietysti se, että kun sä annat tämmöiselle sukupuolen korjausprosessiin kriittisesti suhtautuvalle tämän argumentin, niin ne on sillä lailla, että tämä detransitiohan on sitä, että niillä ihmisillä on dissosiaatioita ja kaikkia muita ajattelumokia, ja ne on jossain niin kuin häiriötilassa, ja sitten ne löytää siihen miljoona tämmöistä syytä, ja ne ajattelee, että tämä on kritiikki tälle mun argumentille. Mutta oikeasti, jos sä katot tätä mun argumenttia, niin sehän vahvistuu joka ikinen tämmöinen väite, joka ikinen tämmöinen prosessi, millä voi syntyä tämmöinen ihminen, joka haluaa palautua siitä, niin on argumentti sen puolesta, että tämä mun johtopäätös on nimenomaan erittäin vakavasti otettava. Tästä tosiaan päästään siihen, että jos me otetaan nämä lähtökohdat, niin sun on oikeastaan pakko iskeä näitä mun esittämiä lähtökohtia vastaan, jotta sä voisit sanoa, että tämä mun argumentti on heikko. Ja käytännössä, kun mä nyt olen esituonut tämän mun argumentin, on varsin helposti nähtävissä, mitä tämä tarkoittaa. Sulla on siihen kolme vaihtoehtoa. Mulla on kolme lähtökohtaa, mistä tulee johtopäätös. On esimerkiksi väitettävä, että katujia on oikeasti tosi vähän, tai katujia ei ole lainkaan. Ja tämä tietysti kumoaisi tämä mun argumentin sen takia, että se tuhoisi sen ykköspremissin, jonka mukaan näitä katujia on, jolloin se palautuvuus on tärkeä potentiaali olla ihmisillä. Se vähentää kärsimystä nimenomaan niillä ihmisillä, jotka sitten on ensin tehnyt sen sukupuolen korjausprosessin ja sitten vaikka kääntyneet kristityiksi ja sen jälkeen eheytyneet Jeesuksella, Kristuksella semmoiseen ihanaan pyhyystilaan, missä he haluaisivat sitten saada tämän heidän hedelmällisyytensä takaisin, ja jostain syystä Jumala ei sitten paranna tätä näiden elimellistä ongelmaa tässä sivussa. Sitä minä en tiedä, miksi Jumala ei koskaan paranna amputaatteja, mutta elämä on. Mikä tässä tietysti useille tökkää silmään on nimenomaan se, että ihmiset ajattelee tätä ideologioiden kautta, eikä argumentin kautta. Ja jos mä sanon, että jotta sä voit kritisoida tätä mun liberaalia argumenttia sen takia, että se tulkitaan johtopäätöstensä vuoksi liberaaliksi, niin vaikka sen pitäisi olla konservatiivinen, koska se on konservatiivista lähtökohdista rakennettu, niin he pitää sitä johtopäätöksen vuoksi liberaalina, niin he sitten näkee, että tämä heidän korjaaminen tässä mun edellä mainitsemassa kontekstissani tarkoittaa sitä, että se olisi silti liberaali, ja sitten ne niin kun ei ymmärrä sitä, että tämä on oleellinen juttu tätä argumenttia, eikä sitä, että miten argumentaatio toimii. Tämä näkyy aika vahvasti siinä, kun mä huomasin näitä palautteita, mä sain, kun mä pyörittelin näitä argumenttia näiden aitoavioliittolaisten parissa. Toinen tapa, millä tämä mun argumentti voitaisiin kumota tai osoittaa heikoksi, olisi nimenomaan se, että väitettäisiin, että lääkärit ei käytä do no harm -lausekkeita. Lääkärivalassakin sanotaan erinäköisiä asioita. Mutta tosiaan, jos otetaan huomioon Hippokrateen vala ja siihen liittyvät perinteet, niin tämä do no harm on aika vahva lauseke, että good luck with that process sitten, eli teidän pitäisi muuttaa lääketieteen etiikka. Ja tämän olen olettanut kieltämättä jaetuksi arvoksi, että voihan se ollakin, että hyvällä kristityllä tämmöinen do no harm -lauseke on ihan syytä poistaakin, ja sitten voitaisiin vaikka ajatella, että he haluaisivat, että jos ateistin syöpä parannetaan, niin se ateisti pitäisi dekapitoida. Monia tuntemiani kristittyjä huomioiden tämä ei olisi mitenkään kauhean kaukaa haettu oletus, että heillä tämmöisiä viettymyksiä olisi. Mutta kolmas tapa olisi sitten se, että osoitettaisiin, että sukupuoltaan korjaavat haluaa tehdä prosessista invasiivisemman, ja sitten nimenomaan seiski sitten siihen, että minkä ihmeen takia heidän omilla sivustoillaan
sit niin kauheasti sanotaan, että ne haluaa näin naurettavia juttuja ajaa sitten, kun että mieskin voisi synnyttää hehe. Että kun näitä juttuja on siellä niin paljon, niin miksi ne levittää sitä, jos ne ei usko siihen, että poistakaa ne kaikki sitten sieltä, jos ne ei kerran ole järkeviä. Mutta tämä kaikki nojaa siihen, että jos me puhutaan argumenteista, niin sen ytimessä on logiikka, jossa on lähtökohtia, joiden varassa johtopäätös nojaa. Ja silloin erimielisyys argumentin kanssa on se, että jos se argumentti toimii, niin siinä vaiheessa sun ongelmas on sitten se, että sun on pakko olla premissejen kanssa erimielinen, jos sä et hyväksy sitä johtopäätöstä. Ja tätä kautta sitten premissien uskottavuus on hyvin oleellinen juttu. Ja koska mä olen käyttänyt tähän nimenomaan näitä vastapuolen omia lähtökohtia, niin se tarjoaa vähän ikävän tilanteen, koska he joutuu joko hyväksymään sen johtopäätöksen, tai sitten he joutuu tarjoamaan itselleen aika ikävän tilanteen, jossa on niin kuin hyvää matkaa itsekritiikin maailmaan, koska se vaatisi sen, että ne repsiin repostelis heidän kanssaan poliittisesti samaa mieltä olevien argumentistoja täikammalla. Tietysti tämä mun tapainen kiusa on vähän semmoinen, että se ei oikeasti vaikuta nykymaailmassa ihan sen takia, että jos sä haluat vastustaa jotain asiaa, niin sun täytyy yleensä vastustaa sitä vastustavien ihmisten maailmankuvallisten lähtökohtien kautta, koska he ei välttämättä tunne edes sitä vastapuolensa perustelun taustaa ollenkaan, koska he on vaan niin kuin sisäisesti koherentteja niiden omista lähtökohdista. Ja sitten taas vastapuoli on semmoinen, että tämä aikaansaa niille ihan tarpeetonta kognitiivista dissonanssia. Niiden mieli hyppää, sitä on jännä katsoa sivusta, siis aina kun näitä tällaisia argumentteja tekee. Ja se on yksi syy, minkä takia mä sitä teen, on nimenomaan se, että mä näen, miten selkeästi ihmiset ei niin kuin kato argumentteja. Oikeastaan ainut, mitä tästä kaikesta jääkin käteen, on se, että monesta detransitioista huolimatta sukupuolen korjausprosessista ei monesta pitäisi tehdä läpihoutojuttua, joka kertoo siitä, että he haluaa vastustaa sitä helpotusta siihen prosessiin sen takia, että heistä jos leikellään maksimaalisesti, niin se vähentää näitä sukupuolen vaihdosprosesseja. Eli he vastustaa koko sitä ilmiötä, ja tämä kysymys ei enää olekaan sitten lääketieteestä, vaan ihan siitä, että he haluaa politisoida tämän kysymyksen, joka sitten tietysti johtaa siihen, että jos se lähtee tälle tielle, niin he ei itse asiassa vastaa koko mun sanomaani argumenttiin, koska he ei käsittele niitä premissejä, mitä mä oon ottanut siihen. Eli kun meillä on argumentti, niin sulla on pelkästään ne lähtökohdat, mitkä siinä argumentissa on mukana. Ei edes sitä, että millä motiivein mä oon rakentanut nämä ja hakenut nämä premissit. Että vaikka mullakin on se, että mulla kieltämättä on tietty mielipide ja se helpottaa mua hakemaan näitä NS-vastapuolen ajattelusta, niin se ei kuitenkaan muuta sitä, että kun mulla on se argumentti valmiina, niin siinä on niiden premissit, joista vedetään se johtopäätös. Ja se on se ainut kokonaisuus, mikä näkee ja sanoo, että onko tämä argumentti hyvä argumentti, onko tämä vahva argumentti vai eikö ole. Toisin sanoen, kaikki puheen siirtäminen esimerkiksi mun taustamotiiveihin, että miksi minä kaivan juuri nämä, tai se, että siirrytään puhumaan siitä, että miten tätä ilmiötä on vastustettava, on osoitus siitä, että heille ei tavallaan ole mitään, millä he voisivat tarttua tähän mun argumenttiin. Ja viimeistään tämänlaiset aiheesta toiseen siirtymiset demonstroi, miten vahva ja hyvä tämä argumentti on, koska ainut tapa, jolla vastapuoli voi reagoida siihen, on se, että he joko esittää jotain ihan tyhmää malliin, mistä tämä sun logiikkas oikein kumpuaa, joka on siis ihan sama juttu kuin ihmettelisi sitä mun aikaisempaa Sokrates-esimerkkiä, tai sitten he joutuu ohittamaan sen kokonaan, mikä on argumentatiivisesti se, että he laittaa banaanit korvia ja sanoo lalalalalaa. Toki tässä voidaan sitä ajatella, että tämän argumentin taustalla olisi jotain heikkouksia, että esimerkiksi se ei olisi kauhean relevantti. Ja tämä mun alun tupakka-esimerkki on tästä hyvä. Eli jos se yksi selittää vain tupakointi on coolia, niin se syöpäpuoli voi silti olla huomattavasti vakavampi ja tärkeämpi puoli. Molemmat voi pitää paikkansa, mutta se coolius ei välttämättä ole yhtä relevantti juttu kuin se syöpä. Ja tämä on tietysti siinä mielessä ongelmallinen, että jos vastakkain on lääkärin valaan liittyvät periaatteet, jotka on meidän länsimaisessa kulttuurissa äärimmäisen keskeisiä, ja sitten se, että joku haluaa politisoida jonkun kysymyksen siksi, ettei tykkää, että muut ihmiset tekee jotain omalla kehollaan, niin
voidaan sitten miettiä, että missä ne prioriteetit oikein on ja minkälaisilla ihmisillä nämä prioriteetit on tällaisia. Ja jos tästä syntyy ajatus siitä, että mä herjaan teitä ad hominem pohjalta, niin te olette väärässä. Ad hominem pohjalta argumentointi oli sitä, että te olette tyhmiä ihmisiä ja siksi teidän argumenttinne on väärin. Kun taas mun on enemmänkin se, että te jaudatte ihmeellisiä irrelevantteja juttuja ja te ette argumentoi hyvin, teidän argumenteissa on perustavanlaatuisia virheitä, josta voidaan päätellä jotain teidän älyllisestä potentiaalista ja kyvystä. Eli tämä on tämmöinen argumentaatiosta syntyvä epämiellyttävä lisäargumentti, joka on itse asiassa semmoinen, että sekin koostuu erinäköisistä premisseistä ja niiden johtopäätöksistä. Ja ollaksesi sitä mieltä sitten, että tämä on asiaton johtopäätös, niin sun pitäisi esimerkiksi selittää, millä lailla alkeellisten logiikkavirheiden tekeminen on täysin täysjärkistä ja ihaltavaa toimintaa. Good luck with that!